No niin, ja kiitos minunkin puolestani kaikille luennoitsijoille ja erityisesti Hanasaarelle. Täällä on ollut todella upeat puitteet ja ihana ruoka ja tosi toimiva tämä ympäristö. Ja olen erittäin iloinen omasta puolestani. Tämä on ollut tosi opettavainen päivää ja hyvin intensiivinen, mutta ihmeen kaupalla tämän on vain jaksanut, kun tämä on niin kiinnostava ja upeat hyvät esitykset. Ja tosiaan, niin kun mä en lähde kertaamaan näitä esityksiä, mitä tänään on ollut. Muistutan kaikille, että voitte viedä viestiä siitä, että nämä on videotallenteena. Sieltä voi tarkistaa vielä ihan osa kokonaisuuksiakin ja vinkittää sitä muille tutuille työkavereille. Ja oli hirveän hyvä kuitenkin, että me saatiin se ilmiön kuvaus Tarja Malkin asiantuntemuudella ja vahvalla tutkijataustalla. Ja sitten nämä, niin kuin, tavallaan se nykytilan kuvaus tästä, missä mennään Pohjoismaissa ja Suomessa. Niin tämä on hirveän hyvä lähtökohta sitten lähteä viemään eteenpäin näitä kehittämisen ideoita, mitä täällä on paljon varmasti syntynyt itse kullekin. Ja keskustelu sitten jatkuu niissä puitteissa. Sille on valitettavan vähän jäänyt tänään tilaa, mutta mä näen, että sitten kun me lähdetään kehittämään näitä yhteistyömuotoja, niin silloin varataan tilaa sille keskustelulle ja niin kuin semmoiselle helpommalle vuorovaikutukselle. Ja tosiaan niin kun, nyt mä katson tätä asiaa vähän sote-sektorin näkökulmasta. Mä itse tulen ja edustan THL, STM, sosiaali- ja terveysministeriön hallinnon alaa, niin erityisesti siellä sote-puolella me tarvitaan paljon vahvempaa panostusta tähän niin kuin tietouden lisäämiseen, koulutukseen ja näiden eri toimintatapojen niin kuin kehittämiseen ja jalkauttamiseen. Se on ihan selkeää. Ja mä haastankin nyt täällä olevia tahoja niin kuin miettimään niitä tapoja, miten me tätä poikkihallinnollista yhteistyötä voidaan viedä eteenpäin ja miten osaamista vahvistamme. Ja jos ajatellaan, niin kuin, tässä on niin kuin vähän kolme tasoa, tämä pohjoismainen, kansainvälinen, poikkihallinnollinen tai yhteistyö, sitten on tämä oma kansallinen, valtakunnallinen taso ja sitten se erityisen tärkeä alueellinen taso. Ja pohjoismainen yhteistyöverkosto toimii hyvin, RAN-verkostot toimivat hyvin, mutta vielä voisi pohtia, että miten niin kuin skandinaavisesti Pohjoismaissa me voisimme tämmöistä workshop-tyyppistä vuorovaikutteista systemaattista kokoontumista rakentaa. Et näkisin, että sille on ihan hyvät mahdollisuudet. Suomi on EU-puheenjohtaja. Maa ensi vuonna syksystä kesällä alkaa tämä puheenjohtajuuskausi, niin voisi jo nyt tehdä ehdotuksia sille ihan tämmöiselle systemaattisille rakenteille nimenomaisen tämän teeman ympärillä. Toki on muitakin. Ja sitten tosiaan tämä kansallisen tason yhteistyö, Tarja Mankkinen kertoikin tästä kansallisesta toimintaohjelmasta. Siellä on paljon niitä tavoitteita kuvattu, miten edetään ja mitä tehdään. Mutta vielä, ja sitten tämä yhteistyöryhmä Tarjan vetämänä on toiminut tosi tehokkaasti useita vuosia. Ja vielä voitaisiin miettiä sellaisia niin kuin vähän ketterämpiä tapoja kuitenkin systemaattisesti kokoontua, säännöllisesti kokoontua eri hallinnonalojen välillä. Että tulisi niin kuin rikosseuraamuslaitoksen vahvat opit, mitä nyt kuulimme lyhyessä 10 minuutin esityksessä. Miten me saisimme sen tiedon muille hallinnonaloille, miten vaihtaisimme kokemuksia ja oppia keskenämme. Ja, eli vähän tämmöistä operatiivisempaa valtionhallinnon yhteistyötä eri toimijoiden kesken. Ja sitten tämä alueellinen yhteistyötaso, joka on todella tärkeä. Että siellähän se tapahtuu, se kaikki kohtaaminen ja se varsinainen työ. Nämä ylemmät tasot niin kuin mahdollistaa nämä, sen niin kuin perustyön siellä kentällä. Poliisi ja opetustoimi on ollut tosi aktiivisia tässä väkivaltaisen ekstremismin ja radikalisoitumisen teeman kouluttautumisessa. Mutta sote-sektorilla on selkeästi jäljessä. Et siihen on nyt selkeästi panostettava heidän koulutukseensa. Sitten jos mietitään tätä niin kuin rakennetta, meillä on niin kuin tämä rakenne ja sitten koulutus. Niin tämä Tanja Moilasen kuvaama ankkurimalli, niin se on tosi hyvä niin kuin mahdollinen pohja, rakenne niin kuin alueellisen toiminnan ja yhteistyön niin kuin perustaksi ja kehittämiseksi.
Mutta oleellista siinä, että me saataisiin sitoutettua vielä vahvemmin sote-toimijat siihen mukaan. Olen kuullut, että se ei ole aina ainakaan pienillä paikkakunnilla niin kuin selkeää, että sieltä sosiaalityöntekijä voidaan tähän ankkuritiimiin niin kuin antaa sieltä perustyöstään, jossa hän on jo valmiiksi kuormittunut. Eli me tarvitaan niin kuin se esimiesten, johtajien niin kuin lupa tähän työhön sitoutumiseen. Ja se ilman muuta sit vaatii ne rakenteet, että me tarvittaisiin sinne alueelliselle alueelliselle tasolle joku yhteistyöelin, joka vastaa tästä poikkihallinnollisesta työstä siellä alueella. Ja siinä ei pelkästään sote-toimijat, vaan poliisi, opettajat, eli se kunta. Meillä on tulossa maakuntauudistus Suomessa, niin kunnille jää opetusvastuu, mutta opetus- ja nuorisotoimi, kulttuuritoimi ja järjestöjen tärkeä rooli, ne pitäisi kaikki niin kuin niputtaa siihen yhden sateenvarjon alle sinne alueelle. Ja tätä meidän täytyy lähteä työstämään, ja me ollaan tässä vähän suunnittelemassa sitten hallinnon alojen välisenä yhteistyönä, että miten tällaista rakennetta voitaisiin tarjota sinne maakuntiin. Ja sitten tämä koulutus sitten, niin se on, toki on tärkeää nämä valtakunnalliset, kansainväliset koulutukset, mutta se alueellinen koulutus sit palvelee niitä työntekijöitä, ja se täytyy jalkauttaa ja toteuttaa siten, että hyödynnämme näitä valtakunnallisia koulutuksia ja osaajia, ja sekin vaatii sellaista aika systemaattista järjestäytymistä siten, että saataisiin yhdenvertaisesti eri alueille sitä koulutusta, ja tässä tämä rakenne voisi auttaa. Että rakenteet huolehtisivat siitä, että koulutusta säännönmukaisesti annetaan. Ja mielestäni olisi tosi hyvä, että siinä alueellisessa koulutuksessa, niin kuin täälläkin, olisivat ne eri viranomaisten edustajat yhdessä sitä koulutusta vastaanottamassa. He tapaisivat siellä niin kuin toisiaan, tutustuisivat, voisivat vaihtaa niin kuin ajatuksia, ja se on se oleellinen asia tässä, että kohdataan niiden kaikkien toimijoiden kesken. Et se voisi olla tätä avainkouluttajamallia, se vaatii toki resursseja. Sitten meillä on olemassa nyt hienoja niin kuin toimivia sähköisiä verkkoportaali, verkkokoulutusmalleja. Muun muassa THL:ssä on tämmöinen EPRAS-EU-hanke, jossa on lähisuhdeväkivallan tunnistamiseen ja hoitoon, palveluihin ohjaamiseen muodostettu ja rakennettava malli, joka valmistuu vuoden vaihteessa. Siinä kohderyhmänä on sote-alan toimijat ja poliisi, mutta se on laajenemassa myös opettajien ja varhaiskasvatuksen työntekijöille. Eli siinä on tämmöinen geneerinen malli, joka voitaisiin aivan hyvin niin kuin rakentaa sitten niin kuin tähän väkivaltaisen ekstremismin tunnistamiseen ja palveluihin ohjaamiseen. 4 tunnin oppimoduulikoulutus on niin kuin esimerkki siitä, miten me voimme hyödyntää tätä sähköistä maailmaa, ja se on suhteellisen edullinen. Ja tässä on monia muitakin mahdollisuuksia, mutta esimerkkeinä vaan nämä ajatukset nousi tämän päivän aikana. Ja kaikki ideat ja ajatukset, niin laittakaa niitä eteenpäin minulle. Merja Mikkola löytyy sieltä tiedotteen sivulta. Merja on tuolla, ja Pirjo Lilsunde tässä STM-edustajana, niin ihan vapaasti sähköpostia vain meille. Joillekin mä oon jo käyntikorttia jakanut, mutta toivomme niin kuin aktiivista vuoropuhelua tosi matalalla kynnyksellä, että ottakaa vaan yhteyttä. Ja sitten toivon, että me saataisiin sitten jatkoa tälle seminaarille ja eri muodoissa myös alueellisia tapaamisia. Kiitos lämpimästi kaikille.